Kiekossa pistää pystyyn, nyt tulee sitten ajatus katko, mutta niinkö siihen Dyke ehtii, kyllä ehtii, pelaa poika ja Jackie Dooley Talberille tarjota, kiekko on pelissä, onko maalissa, onko maalissa, onko maalissa, hirvittävä kasa ja IFK tuulettaa! Nyt on mielenkiintoista nähdä, nyt on todella mielenkiintoista nähdä. Ensimmäinen Talberin laukaus, tuolta tulee seuraava siirto, onko Otto Paajanen? Ja milloin menee, missä menee kiekkomaali? Siitä loistotorjunta. Ja nyt Jackie Dooleyn ilman mailaa, sinne tulee tökkäisy. Siitä kiekkomaaliin. Oho! Onko ollut kontrollissa? Työnnetäänkö patjoista irti vai onko kiekko näkyvissä? Kontrolli, että tuo tulkitaan maalivahdin häirinnäksi. Nyt se tulos tulee, nyt tulee tuomio. Kuunnellaan saadaan hallin reaktio myös tuohon. Armoton taistelu takaa jo asemasta päättyy sarjan kuudenteen otteluun.